No niin, mä halusin tänään puhua vähän talista, koska keitän talia tänään. Niin, halusin näyttää ensin, että mulla on 2 eri talia tässä. Tämä on naudan talia. Ja siis naudan rasvaa saa ostaa myös joistakin kaupoista pakasteena, mutta jos aiot tehdä omaa talia, niin osta ihmeessä paikalliselta tuottajalta joltakin rekoryhmän kautta tai jotain. Ja varmista, että se on sellainen tila, joka antaa niille lehmilleen vain niin kuin heinää, sellaista grass-fed rasvaa. Ja sitten mulla on tässä myös, tämä on vuohentalia. Tässä näkee ehkä pikkusen sen värieron. Tämä vuohentali on paljon valkoisempaa ja tämä naudantali on vähän kellertävää. No se ei ehkä hirveästi näy, mutta näin se kuitenkin on tässä oikeassa elämässä. Mä katson, että jos näkyisi ero paremmin, jos mä otan nämä korkit pois. Tää vuohenrasva on nyt vähän tuolla pohjassa, mutta ehkä näkyy. No ei se nyt oikeastaan näy, mutta tää on vähän kellertävämpää tämä naudan rasva ja vuohen rasva on ihan valkoista. Tämä sama näkyy myös maidoissa. Lehmän maito on vähän kellertävää, jos vertaa vuohen maitoa. Mutta anyway, mä haluan näyttää, miten mä teen tämän rasvan, koska tätä mä käytän siis ihovoiteena vuohen talia. Myös naudan talia voi käyttää oikein hyvin. Ja sitä on tutkittukin paljon ja se on oikeasti tosi hyväksi iholle. Mutta koska on helpompi saada käsiinsä naudan talia, niin mä teen siitä enemmänkin saippua. Ja ehkä joskus voidaan tehdä siitäkin joku video, mutta tänään mä näytän, miten mä teen tätä talia. Ja niin, ei kai siinä sen kummempaa oikeastaan. No tässä kattilassa olen keittänyt rasvaa, vuohenrasvaa. Eli tällä tavalla, kun haluaa tehdä puhdasta talia, niin sitten keitetään rasva ja mä oon keittänyt sen vedessä. Nyt täällä on pelkät roskat ja tiskivesi jäljellä, koska en hoksannut aikaisemmin kuvata. Kun tuo rasva on kertaalleen keitetty, niin mä siivilöin sen sekä tähän kattilaan että tähän astiaan. Ja nyt tässä astiassa on jäljellä se sörsseli, mikä jäi tavallaan. Että tässä nyt näkyy, että mä oon kaapinut tuosta pohjasta, siihen jäi epäpuhtaudet. Ja tämä toinen puoli näyttää kauniilta, mutta nyt sitten vielä tänne vähän vettä pohjalle ja sitten keitetään vielä uudestaan. Siellä se lähtee pikkuhiljaa kiehumaan, eli siellä on nyt vettä ja sitten nämä kertaalleen keitetyt rasvat. Eli nyt se on jo ihan nimeltään talia, kun se on keitetty ja puhdistettu kertaalleen, mutta koska mä aion käyttää tätä lähinnä ihovoiteena, niin mä haluan puhdistaa sen toistamiseen. Ja nyt se saa siis sulaa tuonne kokonaan. Okei, nyt tää on täysin sulanut. Ja koska tää on jo aika puhdasta, niin mä en aio keittää sitä hirveän kauan. Mutta tänne siis voi myös lisätä merisuolaa, siis ilman jodia. Suolaa ilman jodia, jos haluaa vielä puhdistaa tätä paremmin. Se suola vetää epäpuhtaudet ulos tästä rasvasta. Ja koska täällä on vettä pohjalla, niin sitten kun kaadetaan se taas toiseen astiaan, siivilöin sen, siis jonkun kankaan läpi, yleensä vaan ihan keittiöpyyhkeen läpi, niin se vesi ja suola jää sinne pohjalle ja se puhdas rasva jää siihen päälle. Näytän sitten hetken päästä.
Mm-hmm. Aika puhtaalta ja hyvältä näyttää. Näin. Ja nyt tämä vaan pistetään jäähtymään ulos, koska siellä on vielä aika viileää. Nyt kiehuu tosi hyvin. Ensimmäinen kierros, kun keittää rasvaa, niin silloin se saa kiehua todella pitkään. Silloin mä oon huomannut, että ehkä helpoin tapa saada se oikein hyväksi on, että kun se on vähän pehmennyt kattilassa, niin sitten voi ihan sauvasekottimella hienontaa se, niin sitten saa paljon enempi rasvaa, hyvää talia sitten irti siitä loppupäässä. Mutta nyt kun tää on niinku toisella kierroksella, niin sen ei tarvitse kiehua kauhean pitkään. Ja tässä mulla on valmiita voiteita, mitä mä oon tehnyt. Tämä on aurinkovoide. Eli tässä on suojakerroin 20. Se tarkoittaa sitä, että käytännössä yksinkertaisesti, että olen lisännyt siihen sinkkioksidia, joka ei saa olla nanokokoista, vaan sen pitää olla isompaa, ettei se imeydy ihon läpi, mutta sitä saa tämmöisistä erikoiskaupoista. Niin sinkkioksidia vaan mukaan, niin siitä saa aurinkovoidetta ja tässä on myös jotain pehmeämpiä rasvoja, jotta tämä ei olisi niin hirveän kova. Ja tämä mä oon myös vatkannut. En tiedä, näkyykö hirveästi, mutta se on vähän tämmöistä paahtomaisempaa. No niin, tänään ei edes aurinko paista, niin ei kyllä tarvisi aurinkovoidetta, mutta sitten mulla on tässä tämä mun ihan perus, mitä mä käytän kasvoihinkin. Näin. Sitten voidellaan se tänne. Ja tähän mä oon laittanut siis lisännyt myös jotain pehmeätä öljyä. Muistaakseni tässä oli manteliöljyä. Ja sitten täällä on vähän laventelitippoja niin, että se tuoksuu enemmän laventelille kuin vuohelle. Oikeasti tämä vuohenrasva ei tuoksu oikeastaan millekään niin itsessään, kun se on puhdistettu tämä tali. Niin se on oikein miellyttävä laittaa naamaankin. Mutta totta kai joku ihana tuoksu on aina kiva. Nyt on pakko näyttää, koska tää on niin ihanaa. Mä oon laittanut maljakoon mitäs nuo kosmoksia, punakosmosta ja zinniaa, jotka mä oon kylvänyt hyvissä ajoin, niin kattokaapas mitä on tapahtunut. Tuossa se kasvattaa juurta. Se taitaa olla tämä ihana keltainen, mutta toivottavasti nämä muutkin kasvattaisi juuren, niin saanpas lisää taimia. Ja nämä punakosmokset ihan täynnä juuria. Aivan ihanaa. Okei, nythän tämä on siis kovettunut. Tää on ihan tosi kovaa. Niin. Sitten mulla onkin tällainen kulho, josta se on suht helppo saada irti. Vähän leikkaa täältä sivuilta. No niin. Koitetaan saada se irti ja toivotaan, että se on tuolta alta myös kovettunut, koska pikkusen on vielä vähän lämmin, tai ei lämmin, mutta haalea tuolta alta. Okei, piti hakea tällainen silikoni juttu. Niin nythän tää koko palanen liikkuu. Katsotaan miten käy, jos saan sen sieltä. Näin. Hieno. Tali. Klimppi. Ja tämä on nyt sitten vaan likasta vettä. Täällä on vielä hyviäkin paloja. Otetaan ne sieltä. Ei ollut niin helppo saada kaikki kerralla. Vähän pehmeitä tuo vielä.
Nuo loput saa ehkä mennä kanoille. Mutta sitten mä vaan putsaan tästä pinnasta pienet epäpuhtaudet pois. Ja tämä on nyt sitten ihan puhdasta talia. Ja nyt vielä tuun sulattamaan sen verran, että saan kaadettua lasipurkkeihin ja tuosta kuivaan tuon pinnan, että sinne ei mene vettä mukaan. Mutta sen jälkeen se säilyy jääkaapissa niin kuin tosi kauan, jos sitä ei tule käyttäneeksi. Ja nyt totta kai mun ei tarvitse keittää tätä, vaan mä vaan sulatan sen ja sitten mä täytän tämän purkin. Täytän nyt vaan tohon päälle, koska tää on aika uutta kans, mikä on tuossa. Ja sitten, no siellä yksi kana, melkein syöty. Sitten jatkan seuraavaan purkkiin. Mutta se unohtui sanoa, että talihan sopii aivan erinomaisesti myös friteeraukseen, koska se ei muodosta mitään rasvahappoja sitten, vaikka se kuumennetaan. Niin jos haluaa tehdä jotain omia ranskalaisia tai mitä tahansa uppopaistaa rasvassa, niin tali on aivan erinomaista siihen tarpeeseen. Ja tadaa! Näin paljon tuli. Oho, vielä vähän sotkuja, mutta aivan uskomattoman paljon. Puolet näistä, mitä tuossa aiemmin näytin, niin puolet menee siskolle, niin tässä on vaan siis puolet siitä satsista, mikä tänään tuli tehtyä. Nyt saa kyllä olla voitelussa niin sanotusti aika kauan tällä määrällä. Aivan mahtavaa.